Terete peiku tirta tulla tere peiu poetikene peiukene poetikene peiukene poetikene kistetti tiele terettänyt kistetti tiele terettänyt vetetti tiele terettänyt vetetti tiele terettänyt kissa oli teene terettäjä kissa oli teene terettäjä kuu oli teene terettäjä kuu oli teene terettäjä kissa oli kolmas terettäjä kissa oli kolmas terettäjä tähtä oli kolmas terettäjä tähtä oli kolmas terettäjä kissi